Huomenta ihmiset. Hyvää huomenta. Siellähän sitä ollaan kuule järvellä. Nyt kun siellä on ihmisillä ollut hirmu hätä, että tajoilla, että miksi et kuvaa itseäsi. Miksi et kuvaa itseäsi ja näin, niin ja nyt on ihan sama mitä sitä kuvaa, kuvaanko minä nyt itse vai kuvaanko minä siitä näkökulmasta. Ja kun mulla on kamera rinnassa, niin se on ihan sama. Pitää opetella kuuntelemaan. Pitää kuunnella mitä siellä sanotaan. Ja video. Joo. Kävin tuossa vähän koettelemassa uomuutui, mun kello on nyt siinä vähän 8, on se yli 8. Kävin koettelemassa tuossa, että olisiko kalloa tullut, mutta tosi tässä aika lähellä pyöri. Ei sen puolu. Tää lähtee nyt piha ja asioille tuossa ja näin poispäin. Eilen loppu se koulutus ja kesällä on sitten työhommia tuossa ja ei siinä sen kummosella. Eilen ei kalassa tullut mitenkään isompia tärppejä, että pari tärppiä oli. Keli oli aika huono, helvetin tuulinen ja tulis tuo semmonen tyynkeli. Mutta on se hyvä, kun tää herreni, aamulla herreni suoraan päässä tämmösen luonnon rauhaa soutelemaan ja kalastelemaan. Ei siinä mitään. Jatketaan harjoituksia ja katsotaan, että jos sitä illalla tuossa kallon pääsi. Vähän keli, minkälainen keli on ja tuota. Jokuhan kyseli niistä, että kiinnostaisiko minua tehdä itse uistimia, niin pitää katsoa jossain vaiheessa semmoisen paketin, aloittelijan paketin tilloon, missä tullut kaikki niitä, kaikki ne vermeet ja missähän on maaleja ja sun muita ja kaikki on valaaminen. Voisi tehdä itse uistimia. Vaappuja sun muita. Nyt minä laitan kameran kiinni. Tää noppamiin lähtee soutumaan. Pitää päästä äkkiä paskalle. Minä rupes paskattamaan. En kestä tähän vennessä. Tästä vennestä. En kestä nyt semmoista videota kuitenkaan. Minä tien paskan tähän vennessä. Tää paskana on tuonne vettä. Siitä voi syntyä paskamyrsky. Älytön paskatornaado. No niin, tähän on ollut tässä jo vuosien varrella. 3 vuoden aikana ne. Eiköhän se kerta kielon päälle. Kerta kielon päälle ois sitten. Joo. Perkele. Lopetellaanpas näihin kuviin ja näihin tunneihin.